No niin, Olaf, sun vuoro. Yksisarvinen. Teepannu. Elsa! Olaf ei oikeastaan saisi muuntautua. Ei väliä, tää on helppo homma. Harhailee. Pelkää. Oliks Elsa vähän outo äsken? Siis, niinku aina. Kuulin äänen. Äänen? Mitä se tarkoittaa? Kalliolle turvaan! Kuka ravistaa taloa? Valtakunta ei ole turvassa. Disney esittää. Etsi se, joka kutsuu sinua, niin saat vastauksen. Mene pohjoiseen, halki lumottujen maiden, kohti tuntematonta. Tehdään tämä yhdessä, Jouko. Ole varovainen. Henget haastavat sinut joka askeleella. Aivan normaalia. Tänä vuonna. Keitä te olette? Hei, mä oon Ula. Ai, anteeksi, vaatteet on niin kahlitsevia. Etsi vastauksia. Joku kutsuu meitä. Kuka se on? Mitä hän tuo tarkoitti? Valmistaudu seikkailuun. Järkäleet, ne on valtavia! Älä vaan huuda. Taikuus houkuttaa. Ilman sinua hän voi hukkua siihen. Minä uskon sinuun, Elsa, enemmän kuin mihinkään tai keneenkään. Jos joku voi pelastaa Arendelin, niin sinä. Frozen 2. Miten te käsittelette iän mukanaan tuomaa kypsän ajattelun kompleksisuutta? Oi, ei, älä pure sitä, se on kulkenut ties missä. Elokuvateattereissa jouluna.